Kempeleessä Pohjois-Pohjanmaalla on osoitettu mieltä vastaanottokeskusta vastaan. Kempeleessä sijaitseva turvapaikanhakijoiden majoitusyksikkö tyhjennettiin viime yönä ja sen asukkaat siirrettiin muualle. Paikkakunnalla on kuohuttanut mieliä raiskausepäily, missä nuoren tytön raiskaamisesta epäillään ulkomaalaista miestä. Sisäministeriö suunnittelee sulkevansa niitä vastaanottokeskuksia, joiden turvallisuutta ei voida taata. Nyt rupeamme tekemään tätä kartoitusta ja sitten lakkautamme todennäköisesti joitakin sieltä, jos ne osoittautuu turvallisuuden kannalta tai muutoin toiminnan kannalta hankalaksi. Että se työ lähtee liikkeelle, mutta sehän ei ole yhden yön työ. Meillä on vastaanottokeskuksissa kaikissa ihmiset sisällä ja sopimukset päällä ja se joudutaan miettimään myöskin se logistiikan kannalta, koska yksi tavoite on se, että me saataisiin näitä turvapaikkapäätöksiä aikaan ja me toivomme, että me samaan aikaan, kun vastaanottokeskuksia sitten mahdollisesti suljetaan, tehtäisiin kaikki turvapaikkapäätökset sille jengille jo puhuttelut siinä tilanteessa. Makedonia on Unkarin tavoin alkanut pystyttää metalliaitaa rajalleen.